Карелан Рахвализан архиван фондис унэнэм бекахту миллиону документуа. Нилюн цэлю тэят пьета хэрикос презентацилуй, кудэми найга хозу тэтахалгу перези историализи документуй эри амма тилуэн родаил. Тэлкердо ваставуксах кучу тэханзализан театран эту стаи. Мина вас кацуэн мукавие, это он сиис мэдан энсимэйсэн ohjaajan, ja, joka perusti meidän kansallisen teatterin Ragnar Nyströmistä. Se on oikein lyhyt. Muutama valokuva on, mutta minä toistaiseksi en ole nähnyt ennen. No, on tietysti kuvia meille teatterissa, mutta täällä on 6 kuvaa on oikein mukava. Ja sitten on näyttelijöistä oikein suuri näkyy, että Tombergista on Tuorilasta, sitten Toivo Haimista, jonka kanssa minä opiskelin vuosina 52-57 Leningradissa. Tiesai nähtää teatran osudelmien ilmoituslehtii, kirjasii, fotokuvii. Niilyi svoi tiistua nerokka jien ohjaajien Toivo Haimin da Juri Andreevan, tuntajaton nevostoliiton ajan osutelijan Elisaveta Tombergan, Saguhianan miehen, suomalaisen teatran pääohjaajan Sulu Tuorilan Elajan pääkohtis. Minulla on yllätys, että arkisto on kiinnostunut teatterin elämästä ja kaikki täällä säilyvät, että ihmiset, ainakin ihmiset ja teatterin työntekijät voisivat ehdottomasti tutustua niihin näyttelijöihin, jotka elivät ennen meitä. Ja voi olla, että nuoriso, joka on meidän teatterissa, jos on kiinnostunut, kuka oli se Toivo Haimi ja mitä on tehnyt. Тәнен елен пиян когу мойылмас рувитах пидемах театран пяйвя. Сендеги рахваризан архиван презентации оли тарги тапахтуму сангантузис. Силоли сури меркичу свеги сиксы, гутеме вози он элмойте тувенял культуран вувексе. Альбина Григорьева, Игорь Истратьев, Вестит Карьел, Петруской.